loppuhuipennukseksi, niin aikaunessa on kyllä Bayeri ollut ja hyvät hypyt on kyllä kaukana. Bayer tykitteli siellä mäkiviikolle tultaessa todella hyviä sijoituksia. Mahtui top 10 ja nyt vastaa sitten Eetu Nousiainen 213 metriä ensimmäisellä kierroksella ja toisellakin Nousiainen tulee yli 220 metrin. Suomelle olisi tänään omanlaisensa voitto Sveitsin kukistaminen ja tämä 220 metrin Eetu Nousiaisen hieno hyppy antaa siihen kyllä loistavat mahdollisuudet. Bayer häviää mitassa yli 50 metriä, kun se ero oli 7 pistettä ennen näitä miehiä, niin nyt se repeää kyllä vallan suureksi. Tässä Eetun toimesta tulee hyvin nyt pesäeroa Sveitsiin ja hyvä hyppääminen hänellä edelleen jatkuu. Vähän tuossa Planitzaan tultaessa siinä oli treenihyppyä ja muuta, mikä ei ollut ihan samalla tasolla, mitä Eetun hyppääminen tässä kevättalven ollut, mutta nyt taas palaa. Richard Freitag on uransa lopettanut, Raiki Ito päättää sen. Ja Anse Semenits eilen. Nyt Niko Kytösaho, Suomen joukkueen viimeisenä lenkkinä. Sveitsin lyöminen joukkuekisassa Lentomäessä olisi upea saavutus. Ja Kytösaho on siihen viimeinen lenkki ja hän tulee pitkälle yli 220 metrin. Suomi upeasti tänään odotuksiin nähden 7. parhaiten joukossa maailman kapissa. 223 metriä Kytösaholle. 10 metriä enemmän kuin ensimmäisellä kierroksella. Sveitsin lyöminen. Sveitsi mukana parhailla, Suomi mukana parhailla. Vaikka tämä ei ole historiassa iso askel, niin se on kuitenkin mukava päätös suomalaisittain tämän talven maailmankappiin. Se on juuri näin upeata lentämistä tuolla aktiivisesti lentää hyppyä eteenpäin ja on hyvin pinta-alaa. Siihen on hyvä päättää kansainvälinen kausi. Kyllä, Suomi kukistaa selvästi Sveitsin. Kukistaa yli 60 pisteellä joukkueella Antti Aalto, Eetu Nousiainen, Kalle Heikkinen, Niko Kytösaho.